Tervehdys taas. Nyt ollaan jännän äärellä. Se on nimittäin Everyday Entrecote tällä kertaa testissä. Ja niin kuin nimi sanoo, niin joka päivästä tavaraa, kilohinta sittarissa 9 € rapia päälle. Eli ei olla välttämättä niin kuin ihan minkään laadukkaimman tavaran kanssa tekemisissä. Mutta mietin sitä, että jos tämmöisen niin kuin halvan ja ruman vielä vähän rumentaa, eli laittaa sen niin kuin dry age pussiin vaikka noin 30-40 päiväksi, ja sen jälkeen vielä käärii sen taikinalla, eli tekisi sen beef wellingtoni, niin voisiko sitä saada sitten hyvä? Tämä olisi nyt tämän kerran niin kuin idea tässä, että mä mielenkiinnolla haluan nähdä, että miten tämmöinen köntti taipuu siihen hommaan. Mä oon joskus varmaan 10 vuotta sitten tehnyt kerran sen Wellingtonin ja voin kertoa, että se ei kyllä sitten onnistunut. Ei sen piivin paistamisen suhteen eikä myöskään sitten sen, kyllä sen taikinankaan suhteen. Et se oli kyllä melkoinen suoritus tuossa niin kuin vaimon isälle tarjoilla silloin. Ei ole paljon näkynyt sen jälkeen piiviä syömässäkään. Ehkä pitää ottaa uusi yritys. Mutta joo, eli tämä on jotain, olisiko ollut saksalaista tavaraa. Joo, saksalaista tavaraa, että niin marmoria on kuitenkin jonkin verran tässä on tullut ja parin kilon köntti. Katsotaan paljon tästä lähtee painoa pois ja sitten tosiaan kokeillaan pyöräyttää siihen taikinat päälle vielä peitoksi, ettei se näy. Niin lähdetään kypsyttelemään ensi ja sen jälkeen sitten näette vielä lopuksi, kun ruvetaan leipomaan tähän pintaa päälle. Niin, tästä tuli aika nätti köntti. Mä en tätä ilmaa ole täältä aina ihan täysin saanut pois, mutta lähinnä olennaista nyt, että tämä saumaus onnistuu. Eli niin kuin näkyy, niin täällä on nyt kaksi saumaa ja toi liuska sitten täällä. Ja nyt sitten lyödään vaan tonne jääkaappiin ritilän päälle. Semmoiseksi niin kuin 30-40 päivää mä ajattelin, että mä teen. Tän katsotaan sitten, mikä on sopiva kohta, missä sitä Wellingtonia voisi sitten vaikka vaimon isä tulla uudestaan maistelemaan. On tämä Everyday Entrecote täällä tosiaan sitten semmoinen 35 päivää kypsynyt tässä meidän pussissa. Leikataan tämä auki, niin katsotaan miltä tämä näyttää. Aika littanaksi korpuksi on tämä piivi mennyt. Katsokaa tällainen. Ei tästä nyt ihan suoraan kyllä mitään kauhean paksua Wellingtonia saada. Tehdäänpä nyt sillä tavalla, että mä vedän nämä parkit tästä ympäriltä ensin pois ja katsotaan minkälainen kimpale sieltä nyt jää jäljelle. Ja mä luulen, että joudutaan nyt vähän sitten niin kuin parsimaan narun kanssa kasaan, niin me saadaan tässä semmonen nätti pyörylä. Niin, mut peipataan se nyt jollakin muulla virityksellä. Tän ympärille ei paljon taikinaa näitä lähteä rakentamaan. Se on enemmänkin semmonen niin kuin lätty kuin mikään semmonen kunnon beef wellingtoni. Niin. Mut katsotaan. Niin, katsotaan täältä, minkä näköistä tää on. Ostin muuten tämmösen Gisserin veitten tuolta vakuumikaupasta. Aika näppärä tuollainen vekotin. Ja hyvän näköistä tavaraa se on kyllä niinku tuolta sisältä. Ei mitään, kuoritaan tää pois ja katsotaan millainen filekimpale sieltä sitten paljastuu. No niin, nyt on vähän trimmattu. Ihan hyvän näköinen tää niin kuin on täältä. Ja ihan sanotaan, että terveen tuoreen raieislihan tuoksusta. Tässä on nyt vähän hamppariaineksia, mitä voi sitten jauhattaa. Mä ajattelin, että tästä tulee tämmönen vähän pötkylä. Ja mä en viitti kauhean paljon lähteä enempää trimmaamaan. Niin kääritään tää nyt tällaiselle niin kuin kivalle rullalle. Siitä nyt tulee kohtuu yhtenäinen kuitenkin. Semmonen luomus. We'll be right back.
Jumalauta. Anteeksi kirjoitella, mutta ei olisi äiti eikä 90-luvun koti. Mikä se on? Köksänopettaja uskonut, että sieltä se vaan riikkipoika empasee tämmöisen. Kattokaas. Kyllä on pikkusen komian näköinen. Tietystihän tässä on kaikki perustukin siihen, että kauniiseen kuoreen kääritään se liha, joka on sieltä alelaarista kypsytetty ruman näköisenä, että ei mitään, löydään tuohon miitterin nyt kylkeen, nähdään miten onkanpoika kypsyy ja sitten lähdetään tarjoilemaan vieraille, jotka tuossa hetken päästä tulee vappua viettämään, niin saa nähdä. Nämä on jännitystä ilmassa, että miltä se maistuu sitten, mutta se on se näin ongelma. Nätti päältä, niin se riittää monelle myös. Tuuniin. Hei, niin ja jos tykkäät tästä mun touhusta ja kanavasta, niin käy laittaa ilman muuta kanava tilaukseen ja tykkäile videoista ja laita vielä kommentteja kaupan päälle, niin saadaan kivaa jatkuvuutta tähän touhuun vielä. Kattokaa, no herra jumala, kyllä leipuri hiiva sai nätin aikaiseksi. Nyt lähdetään vähän pilkkoon tätä ja katsoen, että minkä näköinen se sisällä oikein on. Me ollaan tän maagisen Wellingtonin parissa ja tää on aika paljon onnistuneempi kuin se edellinen veto silloin noin 10 vuotta sitten. Mutta maku puuttuu vielä maistamatta tietysti ja sitten meillä vielä tämä, niin kuin, no se lihahan siellä jännittää. Kävi itse asiassa vielä sillä tavalla, että nämä meidän vieraat, niin nämä olikin molemmat vekejä. Että tästä tuli nyt tämmöinen meikäläiselle pikku iltapala sitten syötäväksi, mutta ei se haittaa, niin me kyllä tästä selvitään. Ja nyt tämä on ehkä elämän jänni hetki alttarille astumisen jälkeen. Katsotaan. Tuosta. Aika kivasti se sieltä niin kuin leikkaantuu. Minkä näköinen on? Oho. Onhan se aika kivan näköinen. Herranjumala. Tää on siinä mielessä kiva vielä tää, kun tekee tän dry-agena, niin varmasti toi liha jää niin kuin, niin punaiseksi. Ja nyt jos ihmettelette, niin muistakaa, että tämä oli tosiaan entrekoteeta. Eli jos oikeaoppisesti pitäisi aina tehdä sisäfileellä tämä keissi, niin sen takia tulee näkyy pieni tuommoinen rasvakönti. Mutta hei, otetaan pienet maistiaiset tästä näin sitten. Sanotaanko, että reiluhko pihvi, niin päästään sitä maistelemaan. Annetaan sen olla siinä vaikka. Tuosta tuommoinen pieni pala, missä tulee kaikkia kerroksia vähän mukaan. Aika kivan näköinen on tää, kyllä tää lihakin täällä. Nyt jännitys kohoaa, miltä tää sitten maistuu. Katsotaan. No on tää kyllä niinku 100 kertaa parempi kuin se mun ensimmäinen Wellingtoni, niin siitä ei oo epäilystä. Mä vielä otan ihan testin vuoksi tosta itse asiassa. Mä oon tän lihan maistaa täältä erikseen vielä pienen palan, että miten tälle kävi tälle entrekoteelle kerta. Tämä oli nyt se, mikä siellä kuitenkin oli vielä se rasvapala, niin mikä oli se mysteeri, miten tämä toimii tässä. No uskon, että se väittää, että tämä on huomattavasti mureempaa, mitä tämä alun perin oli. En toki maistanut silloin alussa sitä, mutta se on siis yllättävän mureeta. Ehkä tästä huomaa, että niin kuin makua tähän ei suoraan tähän lihaan itsessään ole ihan niin kauhean paljon tullut, mikä saattaa näkyä just siinä laadussa, että ollaan tämmöisen halvan lihan kanssa tekemisessä. Mutta toivotaan sitten, kun miettii, niin se maku tulee tästä ympäröivästä kerroksesta, että niin kuin sen suhteen tämä on aika onnistunut paletti. Mutta hei, mä vedän tän nyt tästä naamaan. En välttämättä nyt ihan kokönttiä, ehkä itse, ehkä. Ja palataan sitten vielä loppuanalyysien kanssa. Huhhuh, tämähän on hyvä vappu. Päättää tai aloittaa tai mitä tässä nyt ikinä se tapahtuu. Myöntää, että mä oon jopa vähän ylpeen itsestäni. Oli tää aika maaginen suoritus, tää Pihu Wellington ja tämmönen köntti vielä jäi tonne iltapalaksi. Että ihan ei, nyt ei kyenny ihan koko vetoa vetää. Tää Porterhouse tuossa aikaisemmin oli jo aikamoinen veto, niin nyt jäi vielä tämmönen ehkä puolen kilon painoinen köntti tohon iltapalaksikin. Mutta jos miettii tätä valmistamista, muutama juttu, mitä ehkä ne voisi suositella tehtävänä. Mä en tätä yrittänytkään missään tehdä niin kuin yhdessä päivässä. Kerta monet asiat tässä on semmoisia, että ne vie aika paljon aikaa.
niin mä aloitin tuossa keskiviikkona tätä nyt niin kuin väköstämään, jos nyt mennään perjantaissa, eli pari päivää tässä meni. Ja varsinkin esimerkiksi ne taikinan pellomiset sun muut vastaavat, niin se on huomattavasti helpompaa, kun se taikina on pikkasen niin kuin ehkä jäähtynyt, niin kääriä vaikka tuohon päälle toi. Että kannattaa niin kuin ihan vaan nyt ottaa aikaa, jos lähtee tähän prosessiin niin kuin mukaan, että ei kannata päivässä välttämättä yrittää, tai menee hermo, että tulee paha mieli ja paha maku ja sillä tavalla. Mutta no, sitten tämä makupuoli. Mä en tuosta sienistä yleensä kauhean paljon niin kuin tykkää. Se ei ole mikään mun semmoinen suosikkijuttu. Että kyllä se pihvi on niin kuin pihvinä, mutta yllättävän hyvä oli varsinkin tämä niin kuin tämä ulkokuori. Eli tämähän on sillä tavalla, että tässä on nyt voitaikina. Sitten siellä on se lätty välissä, mikä oli jossain sillä lailla, että no ei välttämättä ole Gordon Ramsayn ohjeessa, mutta se oli aika monessa, että se kannattaa laittaa sinne väliin yhdeksi kerroksi. Mä ajattelin, no miksei, testataan sitä, että kun on nälkä on, niin saa vähän lisää syötävää. Ja se oli itse asiassa aika hyvä. Ja siinä on se parmankin kuin sen lätyn yhteydessä ja sitten se sieni muodosti tietysti siellä niin kuin sipulin kanssa välissä. No sitten tämä itse pihvi. Tämä oli aika mielenkiintoinen, kun tämä oli tosiaan sitä 990 entrikoteita sieltä alelaarista napattuna. Ja tämä oli hyvä. Se vielä aika paksuksi pihveksi tästä leikkasin, mitä verin tuossa ja vaimollekin tarjoltiin, ja vaimokin ihan niin kuin koputti olkapäälle, että säänen äijä ihan kerran onnistui tässä hommassa. Edellinen kerta ei tosiaan onnistunut, niin se menee aika hyvin. Ja, et, huomaahan sen tuosta pihvistä, että ei se nyt mitään väkytavaraa kyllä ole, mutta siis se, että se on tuolla tavalla niin kuin ilman, että ne pinnat on niin kuin kiinni, tai siis no vedettynä mallardina, että ne on niin kuin kuitenkin, että siellä tulee se rapea pinta, eli tämähän on niin kuin, vaatii pihviltäkin paljon, että se on niin kuin, siinä on, ei oikeastaan ole missään puolella semmoista ruskistuspintaa, niin yllättävän hyvän makuiseksi tämä tuli. Siis tässä vaan nyt onnistui mun mielestä kaikki, miten niin kuin voi onnistua. Toki jos jälkeenpäin miettii, että haettiin, tässä oli 9,90 oli kilohinta sille pihville, mutta sitten kun laskee siihen, että siihen nyt kerätään niin kuin vitosen parmankinkut ja vitosen portobello-sienet ja vähän voitotaikinaa ja kaikkea muuta, niin no tuleehan tälle köntille nyt sitten niin kuin 103 kertaa enemmän hintaa, mitä se itse liha maksaa. Mutta on tämä nyt sinänsä niin kuin tämmöinen vaiva väärti rakentaa, että tällä tavalla. No, mutta tämä oli hyvä se siitä ja kokeilkaa, jos tehdä tämmöinen Beef Wellington ja toi, jos vetäisi vielä sisukaan paikka niin kuin dry aceiksi, niin sekin voisi olla mielenkiintoinen. Se helpotti itse asiassa siinä, että se liha on, siitä lähtee sen nesteet pois, niin silloin se liha on myös helpompi käsitellä, kun sen taikinan kanssa pelaa, niin se lihasta ei tule semmoista niin kuin nestettä pihalle, että se liha on jo niin kuivunut. No se pihvistä loppuun pikkuanalyysi viinistä. Tällä kertaa meillä oli tämmöinen Sessantanin italialaista tavaraa, eli Primitivo di Mandura, vintage 2017 vuosimallia Matille. Suuri suositus tai niin kuin kiitos tässä vaiheessa. Vinkkasi tätä tavaraa ennen kaikkea tuolta mulle. Ja siis kun tän antaa hengittää vähän pidempään, tää oli järkyttävä hyvä. Ja tuosta sanotaan, että niin kuin vierasporukalle, niin vaikkei vege-ihmisille mun piivi maistunut, niin viini kyllä kelpasi. Että se, ehkä se kertoo sitten jotain, tai sitten ei. Mut joo, näitä loppuspiikeillä eteenpäin ja niin kuin taisi jälleen kerran sanoa, että monen muistaa mielessä. Sinne lähti umin brisketti tänään Rajes-pussiin, se paistellaan jossain vaiheessa. Ja tuolla on tavaraa on niin sanotusti tuutissa ja katsotaan mitä se saadaan aikaiseksi. Niin kesä jatkuu ja grillikausi jatkuu ja käykää liittyä pihifoorumille ja kattokaa nyt viimeinkin jaksoja, siellä on ihan hyviä testejä kanssa välillä, niin näillä eteenpäin. Moro! Nyt meillä on vekottimessa virrat, eli nämä pellettigrillithän tosiaan tarvii niinku sähköä. Näitä kumpaakaan aikaisemmin ikinä maistanut.